Fernando Alonso, tämän kauden suuri sankari, kaikkien aikojen nuorin Formula 1:sten maailmanmestari, on voittanut jo 6 kilpailua tällä kaudella ja aivan kurvaillen tulee tästä kilpailusta, kaikkien aikojen toisesta Kiinan GP:stä. Hänen kauden 7. voittonsa, siinä jo vähän tuulettaa Alonso. Ennen maaliviivaa ruutulippu heiluu. Kausi on Alonson osalta paketissa. Hän voi aloittaa villit maailmanmestaruusjuhlat tämän kierroksen päätyttyä tuohon lipulle. Ja Kimi Räikkönen kakkosena maaliin. Brilliant, Fernando. Absolutely fantastic, mate. Absolutely brilliant job. Thanks from Renault. Fernando, grazie, grazie per tutti. We are the champions. Sieltä laulaa myöskin Fernando Alonso Queenin kappaletta We Are The Champions radion välityksellä. Aika harvinainen hetki elettiin siinä. Samalla varmistaa Renault kaikkien aikojen ensimmäisen valmistajien mestaruutensa. Moottorivalmistajina Renault on ollut voittamassa 92 ja 97, mutta kuljettajien mestaruus tulee nyt. Ja sitten samoin tulee myöskin kaikkien aikojen ensimmäinen valmistajien mestaruus Renault-leiriin. Ja siellä näyttää Fernando Alonso tavaramerkilleen uskollisesti voittojen määrää sormillaan. Ja täytyy vain olla tyytyväinen siitä, että Alonso ei voittanut 11 kilpailua tällä kaudella. Kimi kuittaa kisan.